jos ja kun lapsena ja nuorena tein jotain tyhmiä asioita, niin jos siitä viesti jotenkin kaikista parhaista yrityksistäni huolimatta päätyi kotiin asti, niin saatettiin minulle sanoa, että Tuomo, katso nyt peiliin. Tässä ideana luonnollisesti on se, että oletetaan, että minä introspektion kautta mittaisin tekojani ja niiden seurauksia. Ja valitettavan usein haasteena on tietenkin se, että vaikka ne teot sinänsä olisivat tyhmiä, niin että minä tiedostan niiden tyhmyyden, niin niissä monesti oli joku sellainen piirre, josta olin vähän ylpeä. Ja siksi haasteena on se, että kun minä katson peiliin, niin sieltä ei välttämättä katsokaan mikään häpeä olento, vaan sanotaan, että jotkut ihmiset lietsovat sisältään sisäistä lasta ja he saattaisivat nähdä tämän peilistä. Mutta minun kohdallani lapsi on liian viaton. Sisälläni on ehkä jonkin näköinen tämmönen Junnila pesukarhu, joka haluaa, että minä halaan niitä mustia silmän alusia ja syön roskaa. Peilit ovat mielenkiintoinen vertaus, koska jos käsketään harrastamaan introspektiota ja se tehdään tällaisella peilimetaforalla, niin se on aika kiehtova, koska monesti jos sitä käsketään miettimään ja katsomaan peiliin, niin silloin tekijä on jotenkin tehnyt pahuuksia tai vähintään tyhmyyksiä. Ja kuitenkin tässä vertauksessa vaaditaan aika kovaa kognitiota, eli esimerkiksi ihmiset eroittaa hyvin monista eläimistä tämmöinen tietyn tasoinen itsetietoisuus, ja tämä itsetietoisuuden taso vähän niin kuin tunnistetaan siitä, että nämä tyypit tai otukset erottavat, että se mikä siinä peilikuvassa on, niin on ne itse. Eli tavallaan sellainen alemman kognition olento näkee peilikuvansa ihan toisena yksilönä, kun taas peili näin niin kuin ihmiselle ja joillekin harakoille ja muille on sellainen, että hei, se on niin kuin minä. Ja sit sä vähän niin kuin näet itsesi. Ja tää on oikeastaan aika mielenkiintoinen asia, koska tää muuttaa tämmösen abstraktion joskin ihan konkreettiseksi. Sitä voidaan jopa miettiä, että millä lailla peili on vaikuttanut ihmisen ajatuksiin. Ja tällä taatusti on jonkinnäköistä perää, että ihminen on tiennyt oman ulkonäkönsä vasta peilien yleistymisen ja niiden laadun paranemisen kautta ja näin edespäin. Ja tää on hyvin kiehtova, koska voidaan jopa nähdä, että tällainen peilin käyttäminen liittyy siihen, että syntyy tämmöinen individualistisempi filosofia helpommin ympäristöön. Eli kun ihminen pystyy katsomaan itseään peilistä, niin sitten ihminen on hirveän kiinnostunut itsestään, niin tulee tällainen ajatus omasta itsestä tällaisena erillisenä olentona. Ja tähän liittyen on pakko ehkä ottaa esiin semmoinen herra kuin Lacan. En ole ihan hirveästi psykoanalyysin ystävä, mutta mun mielestä hänellä oli mielenkiintoisia ajatuksia nimenomaan peiliin katsomisesta. Ja tässä hänen ajattelussaan se metafora ja se konkretia, ne vähän niin kuin menee yhteen ja se on omalla tavallaan mielenkiintoista. Lacanin ajatukset lähti siitä, että kun sinä katsot peiliin, niin sinä et näe itseäsi, vaan sinä näet kuvan itsestäsi, mikä on teknisesti totta. Ja se on totta juuri sellaisella tavalla, että joku ihminen sataa täällä, että mitä saivartelua. Ja no kyseessä on Lacan, joten tämä ei varmasti ole koskaan aivan täysin väärä arvio. Mutta tästä oleellisena juttuna on se, että kun ihminen katsoo peiliin, niin hän nimenomaan näkee kuvan itsestään, joka on vähän niin kuin objekti, koska se teknisesti ottaen on. Ja oikeastaan meidän ihmisen laadukas kognitio on se, mikä häivyttää tämän faktan meidän mielestä. Eli näille tällaisille alemmille otuksille se kuva, sen näyttäytyy jopa ihan itselle vieraalta. Ja se on tosi oleellinen, koska se mikä me nähdään siinä kuvassa, niin se hyvin harvoin täysin vastaa sitä ajatusta, mikä meillä on, kun me koetaan itse itsemme omassa kehossamme. Ja tämä on hyvin moninainen asia tietenkin, eli itse kunkin itsekuvaa ja itsetuntoakin
niin voi kehua ja vähentää peiliin liittyvillä asioilla. Ja tässä syntyy tavallaan se, että se peili jollain lailla haastaa esimerkiksi omaa ruumiin kuvaa ja montaa muuta asiaa. Ja tässä oleellista onkin se, että Lacan meni jopa niin pitkälle, että lapsi ennen kuin se ymmärtää tämän peilijutun, niin saattaa jopa ajatella niitä hänen raajojaan semmoisena epäkoherenttina asiana. Että se ajatus siitä, että minulla on tämä yksi keho, on hirveän vaikea. Et kun ihmisellä on siis se, että jos otat vasaran, sä menet hakkaan nauloja, niin jos sä oot tottunut vasaramies ja sä oot tottunut puuseppä, niin se vasara on vähän niin kuin sun ruumiin jatke. Ne kertoo siitä, että tällainen ihmisen ajatus siitä omasta sisäisestä kehosta, niin se on elastinen hyvin hämärillä tavoilla. Ja sitten kun me ollaan sellainen pieni vauva, niin sitten ne raajat, niin ne liikuskelee ja sitten niistä saa erinäköisiä sensaatioita ja muita. Ja tätä kautta se ruumiin kuva on omanlainen. Mutta vasta sitten tällainen peili, joka sitoo sen tämmöiseksi siistiksi kokonaisuudeksi, on Lacanin mukaan se, mikä sitten sitoo yksilön nimenomaan ajatukseen siitä, että minulla on tämä yksi keho. Ja sitten sinne tulee tällainen keho-olemus. Ja tämä on hirveän hauska, koska kun sä katsot peiliin, niin aika harvoin sitä tulee mietittyä, että ei jumalauta, minä näen itseni. Ja vieläpä silleen, että sä näet sen sun oman ihon ja sitten sä niinku näet sen, että miten ruumiillinen sä olet. Että tossa on se sun lihavankila. Että onko se vähän niin kuin sellainen mekka, joka käyttää tällaista luurankoa, jonka ympärillä on sitten tämmöinen lihasto koostuva robottikuori. Että tämmöinen ajatus siitä, että miten kehollinen sä olet, niin se nousee peilin avulla aika helposti esiin. Ja tää on kiehtova juttu, koska meillähän on perinteisesti ollut paljon sellaista filosofiaa, missä se mieli on erillään siitä ruumiista. Ja sitten me kuitenkin katsotaan peiliin, niin sitten meillä tulee hyvin paljon vahvemmin se ajatus siitä omasta kehollisuudesta ja me jotenkin tiedostetaan se, että mitä me nähdään siinä peilissä. Ja se herättää kyllä helposti semmoisia juttuja, että onko se niin, että peilit auttaa jopa ihmisiä vähän niin kuin hypähtämään naturalistiseen maailmaan. Ja tämä on jotain, josta voi kyllä ihan mielenkiinnolla miettiä siltäkin kannalta, että nykyään melkein kaikki videoi koko ajan itteensä ja kaikkea muuta, minä varsinkin. Ja silloin tämä luonnollisesti on tämmöinen eräänlainen jatkumo silleen, että objektifioidaan itseä jopa ajallisesti ja kaikkea. Ja tällöin tietysti se haaste on aina se, että peili on aina vähän yllättävä. Että esimerkiksi me voidaan tehdä helposti semmosia illuusioita, missä sä ihmettelet, mitä ihmeessä se peili näkee sen sun keskisormen. Et miten sä niinku näkee, että mitä siellä on sen esteen takana. Ja sit sä tajuat, että kulmat. Ja se peili näe yhtään mitään, vaan sit heijastuu valoa ja näin edespäin. Mut kuitenkin meillä on tällainen ajatus siitä, että se peili näkee. Vaikka oikeesti peili ei näe yhtään mitään, se on vaan heijastava pinta. Ja tää assosiaatio sotkee sen, että me voidaan yllättyä, että miten se peili näkee, että mitä sen esteen takana on. Ja kun me ollaan tämmösiä lihaolentoja ja sit me katsotaan itseämme peilistä, niin se jollain lailla naturalisoi meitä nimenomaan siihen, että tuossa olemme minä hyvin konkreettisesti ja välittömästi. Ja itselleni tässä tällaisessa oman lihallisuuden korostumisessa, ehkä tällaisessa pinnallisoitumisessa, niin siinä on jotain symbolista. Mehän nähdään peilistä vaan se meidän uloin iho. Ja tässä mielessä on ihan hauskaa miettiä, että meillähän on näitä tällaisia semituhmiakin kirjallisia teoksia, missä se sävy on just se, että tällainen röntgenkuvan näyttäminen niin voi ilmentää tämmöistä, nyt sinä näet minut vähän niin kuin ilman vaatteita ja vielä alastomampana ja näin. Että se semmoinen syvälle näkeminen, niin erittäin riisuttu todellisuus. Ja tässä on vähän se, että on tosi vaikea oikeasti ihmisen sanoa, että mihin se peili johtaa. Vai johtaako se yhtään mihinkään, koska ihan yhtä hyvin me voidaan sanoa, että meidän ajatus sielullisuudesta olisi syntynyt siitä, että ihminen tiedostaa oman rajallisuutensa hyvin vahvasti. Että heillä on tavallaan sellaisia ajatuksia, että mitä he vois olla, ja sitten todellisuus antaa siihen rajat. Ja tämä pätee aivan varmasti, ainakin jos nyt tykkää
tämmöisistä eräistä hyvin kuuluisista filosofeista. Et Spinozalla nyt ainakin on ajatuksia siitä, että miten ihminen ei ole vapaa, koska sä et voi saada sun pikkusormeen lentämään johonkin ja näin. Eli meillä selvästi on tosi rajoitteita. Ja se ajatus ja kokemus siitä, että sulla tavallaan mieli vetäisi tekemään vaikka miten, sit sun fysiikka estää, niin se voi luoda semmoisen ajatuksen, että nämä rajat tarkoittaa sitä, että tämä sielu on jotenkin vahva. Ja peili tekee kyllä nimenomaan sen, että sä osoittaa sun rajallisuudet. Sä näet kaikki ne silmäpussit ja kaikki ne semmoiset pesukarhu silmäaluset ja sit sä ehkä näet muitakin asioita, että kun peilistä katsoo, niin saattaa olla, että sukuelintö ei vastaa ihan omia fantasioita ja näin edespäin. Ja se on aina vähän semmonen tomertava hetki, että voi vittu, tollanen mä oikeesti oon, voi saatana. Ja se luonnollisesti herättää just sen, että sä tiedostat, että sussa on niitä rajoja ja tällöinhän se peili voisi tietysti johtaa siihen, että sä ajattelisit entistä vahvemmin sielullisesti. Mutta yleensä se menee enemmän siihen, että sä oot tyytymätön siihen ulkonäköön ja sit sä haluat fiksata sitä ja sit sä kiinnität huomiota tällaiseen maalliseen ja pinnalliseen. Etkä yhtään röntgenkuvia, joita ei saa ottaa liian montaa. Et mullakin tuli hammaslääkärissä nyt semmonen, että nyt on riittävän monta läpivalasua otettu tuomopojasta vähäksi aikaa. Et seuraavat tsekkaukset tehdään aika pitkän ajan kuluttua. Mulla oli totaalinen hammasremontti jälleen. Ei ole ensimmäinen, eikä varmasti viimeinen kerta. Mutta tää Lacanin ihmiskuva, näkemys peilin kautta, niin siinä on vielä tämän lisätvisti ja se on sosiaalinen. Eli Lacan on jotenkin ymmärtänyt, että ihminen on automaattisesti hypersosiaalinen olento. Ja tätä kautta hän näki, että kun ihminen objektifioi itsensä peilissä ja ymmärtää, tuo olen minä, niin hän paitsi muuttaa itsensä kuvaksi akakohteeksi ja ymmärtää, että tuossa on minä tai kuva minusta. Riippuen vähän, että miten syvällisesti haluaa tätä asiaa saivarella, niin ne objektifioi itsensä nimenomaan siihen, että hei, tolta minä näytän muille ihmisille. Tällöin peilissä on sellainen voimakas sosiaalinen ulottuvuus. Sua vituttaa ne mustat silmäaluset sen takia, että ihmiset on kertonut, että mitä ne silmänlaput kertoo ja näin edespäin. Ja just se, että miten minä kelpaan muitten miesten kanssa kilpaillessa tällaisella jalkovälivarustuksella ja niin edespäin. Niissä kaikissa on semmoinen ajatus siitä sosiaalisuudesta mukana. Että kun meillä on tällainen ulkonäköpettymys, niin se ei ole vaan se, että minä olen ruma, vaan se on se, että mä oon rumempi kuin ne muut. Ja nämä ajatukset tavallaan ajaa siihen, että ihminen luo itsestään tämmöisen ajatuksen, että kun sinä katsot peiliin, niin mitä sinä olet muille ihmisille? Siitä huolimatta, että sinä olet, joka katsoo siihen peiliin. Koska normaali ihminen on siitä mielessä sosiaalinen automaattisesti. Että me ajatellaan, että mitä muut ajattelee, ja samalla lailla me ajatellaan muita ihmisiä. Ja kaikki ihmiset on vähän pinnallisia. Me tehdään ensivaikutelmasta aika paljon päätelmiä. Ja joku voi sanoa, että on intuitiota ja tervettä, mutta se nyt ainakin vähintään yksittäistapauksissa aina pettää, että jos sulla on joku nyrkkisääntö, että ton näköiset ihmiset on tollasia, niin vaikka se päätisi 9 x 10, mikä olisi ihan helvetisti, niin se ei silti päätisi sen 1 x 10. Ja jos esimerkiksi jokaisessa luokassa on 30 ihmistä, niin johan niitä väärinarviointeja alkaa tulemaan sosiaalisesti merkittävä määrä hyvin nopeasti. Että tavallaan sulla on, menee välit pilalle 3 ihmisen kanssa sen takia, että sulla on joku ennakkoluulo. Vaikka se olisi niin kuin hyvin perusteltu ennakkoluulo. Ja tämä tavallaan auttaa miettiä sitä, että ehkä meidän pitäisi kyetä katsomaan peiliin enemmän ja tiedostaa, että hei jumalauta, mä oon tällainen pesukarhu.